silloin kun on hyvä orkesteri ja kaikki toimii hyvin yhteen, niin sehän on äärettömän niin kuin sosiaalinen yhteiskunta ja kaikilla on mukavaa. Mutta kun se fakta on se, että siinä on 100 ihmistä siinä sun edessä ja suurin osa niistä aika isoja persoonia, niin väkisinkin siellä on konflikteja. Mutta sulla pitää olla semmoista omaa psykologista silmää, että miten sä sorkit sitä, koska sä näet siitä kapellimestarin paikalta kaiken, jos joku vähän näyttää toiselle, että niinku, et sä soitit huonosti ja näin. Mutta lähetkö sä sorkkimaan sitä, vai annatko sä olla, vai hoidatko sä sen niinku jotenkin tyylikkäästi? Että no niin, kattokaa tänne ja tehdään näin, että sä päätät sen, että näin tehdään ja sitten ei kukaan sano mitään. Mutta se on enemmän siellä niinku soittajien sektioiden kesken, että meillä on ykkösviulu, kakkosviulu, alttoviulu, että se on siellä soitinryhmissä. Mm-hmm. Että kun sä oot se niinku niitten pomo, niin eihän se sulle niinku sillä tavalla näy, se niitten sisäinen riitely. Mutta sitten kun ollaan esimerkiksi konserteissa, niin silloinhan se paine kohdistuu sekä sinuun että orkesteriin, että sä oot niinku yksi niistä. Ja teidän yhteinen päämäärä on tehdä hyvä niinku konsertti. Niin silloin se ryhmäpaine on, että kaikki niinku aistii sen, että se tilanne, että nyt kun mä lyön kädet alas, niin sit musa lähtee ja sit sen on onnistuttava. Niin siinä se niinku tuntee suorastaan, että kattokaa nyt, olkaa nyt mukana, että kattokaa, kun mä lyön ton käden alas, niin siitä lähtee ja sen on osuttava. Et semmoista, mut se yleensä menee hyvin, kun sen, siinä on semmoinen koko ajan semmoinen kitka, niinku siis tässä kohtaa mä uskon näihin energianvaihtoihin ja näihin, että kun ne seuraa mua, että no niin, nyt tossa, niin siinä on semmoinen, että kaikki kattoo ihan sikatarkkaan ja siinä on se keskittyneisyyden, että semmoista ryhmäpainetta se on. Se on nimenomaan, kyse on tossa niin kuin orkesterin ja kapellimestarin välillä 70-60% on sitä sosiologista, niin kuin siis sitä, että sä oot se psykologi. Koska sun pitää aistia niin monta asiaa siinä, että kuin pitkään, jos tulee konflikti, joku ei osaa soittaa, joku ei saa menemään, niin millä tavalla sä sanot, että soita paremmin yhdelle ihmiselle? Arvaa, mikä paine silloin, kun 100 muuta siinä vieressä kattoo ja sit sä kiusaat sitä yhtä tyyppiä, että soita nyt paremmin, et sä osaa. Jos sä sanot tolleen, niin tämähän on huonoa psykologiaa. Vaan se tapa, millä sä saat ne ihmiset sun puolelle soittamaan sun kanssa hyvin, niin sun pitää osata kommunikoida ja löytää se. Ja sitten samaten jos sun pyydän jotain, että voitteko soittaa espressiivisen niin kuin enemmän värillä ja näin. Niin miten sä kerrot se, että mitä sä niin kuin haluut sinne niitten laittaa. Että ne itekin kiinnostuu siitä, että mitä sä haluut siltä musalta. Okei, niillä on nuotit, joo. Mutta niitten nuotteen viitteiden lisäksi, niin niitten pitää lukea sitä kapellimestarin gestiikkaa. Että miten se sen fraasin muotoilee. En tiedä, onko tää nyt turha yksityiskohtaisen tuolla. Mutta se, että miten sä saat 100 ihmistä messiä sun kanssa tekemään, koska silloin se tulos on parempi. Että se on vanhaa koulukuntaa se, että ne niin kuin pelon kautta silleen, että kapellimestari suuttuu ja näin. Mm-hmm. Ja alkaa rähjäämään sulle. Mutta miten sä saat sen niin kuin toimimaan silleen, että niillä on mukavaa, mutta sä oot tarpeeksi vaativa. Ja sit se vielä palvelisi sit musiikkiin. Eli mä oon sanonut sitä, että jos niille heittää sen pallon, niin sen oikeasti aistii, että tykkäskö ne siitä sun kommentista vai ei, että saako sen pallon niinku takas. Sitten se aina johtaa niinku parempia konsertteja, jos siinä on se yhteinen taju, että ne tykkää siitä sun musiikkiajatuksesta, niin ne tykkää myös siitä, että miten sä kunnioitat ihmisiä ja muusikoita ja niinku ihan perusperiaatteet. Tää toimii kaikkeen johtamiseen, ei ainoastaan kapellimesta. Niin, no siis mä oon... Se on ihan yliopiston maisteri. Koulutus. Elikkä ala, ylä, aste, lukio, Sibeliusakatemia. Mulla se oli jo silleen, että se ura oli käynnissä silloin, kun koulu oli vielä kesken. Että, niin kuin tavallaan, että niin se yleensä muusikoille menee, että se ei ole niin kuin semmoinen, että no niin, olet 5,5-vuotisessa maisterin koulutuksessa, vaan jotkut on jo saanut paikan orkesterista ja sitten ne tekee 10 vuotta vaikka akatemiaa. Mä oon äärettömän, niin kun, että mä en muista mitään. Mut sitten mä tavallaan niin kun,
nuotit mä muistan silleen, että kun mä näen sen, niin mun ei tarvitse montaa kertaa katsoa, niin ne on päässä. Mut sitten just tälleen, että monelta vaikka on tämä haastattelu, en mä tiedä mitään, mutta tossa on yksi kaveri, kuka tulee mut aina hakemaan ja soittaa, että no niin, nyt sulla oli tämä ja näin. Ja sitten, no, mulla on Lontoossa semmonen kolme tyyppiä, ketkä hoitaa noin mun asiat, elikkä mun ei tarvi kuin huolehtia, että mulla on tää mukana ja nuotit mukana, niin sit mä vaan meen. Ja näin. Mut et mä oon äärettömän huono käytännön asioissa niin kuin hoitaa.